Ho -ho, ho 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 kaikille katsojille. Se on joulujakson aika, eli video unboxerin superjoulu -speciaali. Kyllä ja tämähän on myös Vuoden viimeinen video unboxer video, joten nyt pannaan parasta. Eli siis tämä on joulujakso ja mullahan on joulun kunniaksi sitten täällä tämmönen, tämmönen, tämmönen mega iso, mega iso supersäkki. Kyllä, kolisee, kolisee kassissa, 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 kolisee, kolisee kassissa. Helvetin kovaa matskua. Hehehe, he he, yes. Joo, siinä on se semmonen. Ja tuota noin, niin sitä piti sanoa, että ensi viikollahan ei ole tuota noin unboxeria, vaan mulla on live-lähetys. Best of 2018 live-lähetys, että siinä käydään sitten vähän vuoden kohokohtia läpi, että muistakaahan tulla sitten niin kuin taas mestoille ensi lauantaina. Mutta tosiaan, että jotta tästä videosta päästään sitten tämän illan aikana ää, saadaan kuvattua, niin ehkä mä aloitan sitten unboxaamaan tässä sitten tämän ää, juustolaatikon, jotta me päästään sitten hekumoimaan tuon ää, oikein massiivisen supersäkin äärellä. Naismurhat, nice Egmont Film, Michael Madsen, Lisa Bonnet. Aha, no niin, perus straight to videolle kamaa. Sitten on ilmeisesti tämä kyseessä. Etsivämme Dickerson on yksi kovimmista, mutta murhaaja, jonka nyt hän saa vastaansa, on, ei noudata mitään sääntöjä. No niin. Joo, eli Michael Madsen, hän oli tässä vaiheessa sitten äh, juuri edellisenä vuonna ollut semmoisessa pienessä Quentin Tarantinon esikoiselokuvassa, jonka nimi on Reservoir Dogs, eli hänen osakkeensa oli hyvin vahvasti noussussa tähän aikaan sitten, että mies kyllä teki monta leffaa, direct video, ja tuota noin, niin varmaankin kaikki, ainakin suurin osa niistä on varmaan Suomessa julkaistu. En ole nähnyt tätä, mutta niin kuin, eikä mulla nyt ole ihan Ihan niinku kamalaa hinkua kyllä sitä nyt ainakaan ihan, ihan näin jouluaaton filmiksi tai joulunpyhinä, joulun pyhinä, kyllä sitä vielä katsoo. En, en, en kyllä katso. Mutta ujujuju, no niin, Mark Dakasko, siinä on kova jätkä kapoeera, tappamisen taito. Eli hän on Martial Arts-elokuva, ja tässähän on tiettyyn tyy tyyppin, äh, justin Suomen, Suomen tuota noin niin, tunnetusti vihasi näitä tämän, tämän tyylisiä elokuvia. Tästäkin oli joku minuutti pari leikattu sitten väkivaltaa pois. Vaikka kyseessä mun mielestä oli aika kesy elokuva tämä kapoeera. Jos se nyt ääni ää, niin ihan väärin muista. Ja varmaan oli Mark Dackson ainakin, jos ei nyt ensimmäinen, ainakin ensimmäisimpiä leffoja. Että oliko se sitten 94? Tämä on vuodelta 90. Niin 94, kun oli se Double Dragon, mikä on muuten ihan vitu huono filmi? Sori, jos täällä on paljon Double Dragon faneja on katsomissa. Mä ainakin tiedän pari, mutta niin kun, mä, mä en kyllä ole yksi Double Dragon faneista. Ja Mark Douglas, koska en nyt ole, en mä nyt ihan kamalan ihastunut tähän mieheen ole, kyllä. Että, että kyllä mun mielestä Steven Seagal ja Van Damme ja Chuck Norris ja... Van, ja ja, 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 ja tota noin, vaikka, vaikka esimerkiksi Jeff Speakman, niin ne on, ne on kovempia äijä kuin Mark Douglas. Sorry vaan. Ja sitten meillä on joku tämmönen boring ass draama. Tahdon lapseni takaisin. Marielle Hemingway näyttelee. Eli siis tää muija... Siis se on yleensä aina TV-filmeissä, mitä epäilämättä tämäkin varmasti on. Tämä on joku semmonen juttu, kun että Kathy Mahonin ex-mies Ali Amir hakee seitsemänvuotiaan tyttärensä viikonlopun viettoon. Se onkin viimeinen kerta, kun Kathy näkee lapsensa. Kun Kathylle selviää, että tyttö on matkalla Jordaniaan, on liian myöhäistä. Eli mies on kaapannut sen muslimimaahan tyttären sinne. Ilmeisesti ne on sitten sieltä on sitten hankalampi sitten saada lasta takaisin, mutta anyway, varmasti hankalaa on tämmöisen karjun kuin minä, niin saada tästä minkäännäköistä nautintoa kyllä tämä, tälle, tämän kaltaisen draama-elokuvan katselemme. Katsotaan vielä, että oli se draama kautta jännitys, oli se, oli se kategoria. Ei, ei, ei. The Interceptor, musta kuolma, Jürgen Brockham. Mitenköhän toi äänetään? Brochnov, Jürgen Brochnov, Andrei Divov, Elisabeth Moorhead. Lähes äänetön, lähes näkymätön, vaarallistakin vaarallisempi. Interceptor, mutta kuolema. vastassa on vastassaan peräänantamaton vihollinen. Lähes äänetön. No joo joo, sen, sen sä sanoitkin senkin kansi jo. Äh, mutta joku joku tämmönen hävittäjä, Die Hard-meininki. Action-filmi vuodelta 1992 ja ikäraja K-16. Voi olla jopa ihan katsottavakin, kyllä onko joku kenties, heittäkää mulle aina, heittäkää mulle aina kommenttia, jos olette nähneet jonkun näistä filmeistä, mistä mä en tiedä mitään, koska niin kuin, siis useimpaa, useimpaa, näistä, mitä mä unboxaan, mä en valitettavasti ole, ole, vain ehtinyt katsoa. Sitten joku tämmönen komediafilmi, kadotettu kadotetut 29 vuotta, eihän maailma voi 29 vuodessa muuttua kovin paljon, vai voiko? No en tiedä, kerrohan se minulle. Poliisi oli hänen kannoillaan ja jäljet olivat vielä kuumat, mutta sitten ne muuttuivat kylmi, kylmiksi ja kylmiksi. Mitä mies voi sanoa vaimellaan ja tyttärelleen ilmestyessään kotiin oltua sitä ennen kadoksessa vuosikausia? Joo, törmäsin hulluun tiedemiehen, joka jäädytti minut. Kuulostaa tosi onnettomalta. No kato, en voinut soittaa, kun olin syväjäässä. Aina parane. Eli tämä on joku science fiction komedia tynkä, on tämmöinen, että mies on ollut syväjäädytettynä. Sitten mistähän vuodesta se, no ilmeisesti jos on 29, niin se varmaan tämä leffa, jos se on 91 tehty, niin sittenhän se olisi joskus siinä 60-luvun alussa ilmeisesti sitten niin jäädytetty, mutta niin mene ja tiedä, minä en ole nähnyt. Tämä on täysin tuntemattomia tekemiä, tekemiä, tekijö, tekijöitä on tässä, kuten Gary Guidl ja Vilja Husband. Never heard. Sitten musta lohikäärme, Jeffrey Meek. Onko tää Jeffrey Meek joku tämmönen köyhän miehen Jeff Speakman ilmeisesti? Mutta ui, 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 ui. Greg R. Buxley on ohjannut. Eli siis Greg R. hän tunnetaan parhaiten äh, ohjaajana semmoisissa elokuvissa, kuten esimerkiksi äh, Action Jackson ja Stone Cold. Nehän on, nehän on huippufilmejä kyllä, Greg R. Ja, ja Dark Angel kyllä. Greg R. Buxley osaa kyllä tehdä hyviä action vilmejä kyllä. Ne opettivat Ravenin tappamaan. Nyt he tahtovat hänet hengiltä. No niin, onkohan tämä joku kovan luokan karatekuva tai samuraikuva. Hänen vanhempansa ovat kuolleet. Hän poikansa on vaarassa. Koston hetki on koittanut. No niin, perussettiä kyllä. Joo, tämä vaikuttaa, vaikuttaa, mielenkiintoisen. Nimenomaan Greg R. Buxley ansiosta kyllä. Juu, Eikö Craig R. Buxley, se on joku ollut joku, se on joku stuntmies ollut. Ja sit se on niin kuin, tai siis stunt-koordinaattori, ja sitten on niin kuin, tehnyt, alkanut tekemään, niin kuin, alkanut ohjaa filmejä. Jotenkin tällä en mä muistelisi. Heittäkää, heittäkää tota kommenttia, jos tiedätte paljon enemmän. Dennis Hopper, ui ui Nikola Nicolas Cage, ai ai ai, Red Rock West, Population 1523, yksi palkkamurhaaja liikaa. Jaha, tää on joku tämmönen, tämmönen tuota noin niin, joku tämmönen jännäri homma. Vuodelta 1992. ja hei, ei ole siis, täällä ei ollenkaan kasettia, koska niinku guess what, siis mä kaappasin tota tuolla aikaisemmin ja sitten siis totesin, että tämä kasetti on paskana. Siis se, se niinku tärisi, Siis kuva pomppi sillä niin kuin ihan saatanasti, niin ihan niin kuin joku tiedätkö, niin kuin, tiedätkö, Parkinsonin tauti, mikä oli se niin reiveissä vetänyt Essoa, niin kuin heille monta, niin kuin monta säkkiä. Niin se, se pomppi, se kuva, niin kuin, ei mikään tracking, ei mikään auta, että niin kuin, siis roskiin semmoinen. Ja siis se on oikeasti tosi yleinen ongelma, tiedätkö, niin kuin, okei, okay, useimmiten se ei ole niin paha, tiedätkö, että se, se niin kuin väpättää tosi paljon, mutta niin kuin, näissä just Egmontin 90-luvun aloin vuokra- ja myyntikasetissa, ja muutenkin 90-luvun alun myyntikaseteissa on niinku yleinen ongelma, että kuva pomppii. Että ilme, mä en mitään muuta keksi siihen kuin, se, että siis ne on tehty huonoille kasetille. Tiekkö, niinku, ne on varmaan niinku paljon ohuempaa se nauha tai jotain. Niinku, se, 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 se menee ajan saatossa niin kuin, niin kuin pilalle sitten. Tai, tai niin kuin kovassa käytössä. Nämä saattaa olla ollut, niin kuin, monta kertaa vuokrattu kyllä. Ja niin kuin varmasti sato, useita satoja kertoja ehkä katseltu. Ja sitten se on mennyt, mutta Me se ei oikeasti niin kuin, ei, sitä ei pysty katsoa, se on niin ärsyttävä. Eh, joo, mutta mä en heti sen menee. En tiedä, leffa saattaa olla ihan hyväkin, koska minä pidän Dennis Hopperista ja pidän myös tuota, noin, tuosta Nicolas Cageista. Ja sitten verissä totta. So John Severins, Scott Valentine. Kostaaksen veljensä kuuleman, Clarkin on tartuttava aseeseen. Uuu, that's original. Tää on niin originaali idea kyllä, että niin voikohan tätä edes paremmin ymmärtää enää. Vielä pari vuotta sitten Clarkin suurin ongelma oli saada uusi jännityskirjan saalulle. Hänen oli vaikea ymmärtää päähenkilöstä rikollista luonnetta. Nyt on toisin. Joo. Ja siis joo, thrilleri 90. 90 alusta. En tiedä tästä mitään. Johan Saveran se on jotenkin tuttu muija, mutta niin mä en näitä muita tekijöitä kyllä oikein. Mä en näistä tiedä kyllä yhtään mitään. Larry Sugar. Who the hell is that? Sitten kohtalonisti isku. Destiny turns on a radio. En oo kyllä tota, no, niin, en ole ikinä nähnyt tätä filmiä, mutta tää, tässä näyttelee herra Quentin Tarantino näyttelee tässä. Onko tämä joku tämmöinen äh, rikoskomedia tai joku sen, sen tyylinen filmi sitten, että varmaankin. James Pelussikin on siinä, ei kun, anteeksi, Jim, ei kun James, niin kuin nimenomaan James, ei Jim, koska Jim oli tässä varmaan ollut kymmenisen vuotta jo kuolleena, kun, silloin kun tämä filmi kuvattiin vuonna 1995. Rahasi ovat kadonneet, naisesi on häipynyt, poliisikannallisen sinulla on vain yksi pakotia, Mr. Destiny. Joo, eli siis kuten sanoin, niin joku rikos, rikoskomedia sitten tämä, mutta niin kuin, en tiedä, voi, voiko täällä olla hyväkin, tätä ei se ollut fix galleriassa niin, niin, tota, no, niin, varmaan vähän harvemmin nähty kasetti sitten tuo. Äkki kuolema, Michael Caine, Sean Young, Joo, oliko tämä Blue Eyes, Oli, joku heitti muuten kommentin tuonne Videospaceen Facebook-sivulla, että Blue Eyes se nimi keksittiin jostain siitä, että en muista, miten se meni se juttu, mutta niin jos joku muistaa, niin kertokaa mulla Blue Eyes-nimestä tänne kommenttikenttään. Kun Harry tapaa Staceyn, hänen elämänsä muuttuu luultavasti lyhyemmäksi. Ui, ui, kylläpä jännittää. Mutta hei, tässä mikä jännittää kau kauheasti on tämä, että tän on ohjannut Russell Mulkahy, joka muun mm. muassa on ohjannut Highlander kuolematon elokuvan ja oikein hyvän Dolph Lundgren elokuvan toi, tota, Silent Trigger äänetön tappaja. Ja muitakin varmaan tulee mieleen. Niin se Razorback, mitä mä en ole vieläkään kattonut ja tällään, mutta niinku, onkohan tää sitten niinku mistään kotoisin. Mutta tää ainakin Michael Kane siinä on kyllä. Ja vissi ihan Holmikin tässä on. Niinku siis, mä en tätäkään ole nähnyt. Siis maahan mulla puuttuu, on todella isoja aukkoja kyllä niinku yleissivistyksessä. Ja hei, mä muistaakseni viime jaksossa kyselin, niin että on, tämä, on, tämä, on, nimittäin tämä meno päällä, joka säällä on nimeltään Ski School. Ja viime jaksossa, jos joku, joku muistaa, niin mä puhuin Ski School 2. Ja pohdiskelin sinä ääneen sitten, että onko olemassa elokuvaa Ski School 1. Mutta tässähän se nyt on sitten Ski School. Meno päällä, joka säällä. Dean Cameron näyttelee tässä. Onko ne about samat äijät? Ainakin toi on toi Christopher tosta Sopranosista näyttelee tässä. Se taitaa olla uran ekoja hommia, on tämä. Mutta 90 vuodelta tämmönen, varmaankin tämmönen teini, äh, ehkäpä seksikomedia saattaa olla tämä, että niinku enää oikeastaan niinku tähän 90-luvun alkuun, niinku Tää tämä alkoi kyllä ole jo vähän niinku semmoinen, jäi vähän sinne 80-luvulle, mutta silti ainakin tämä skiskuulo sitten vielä piti lippua yllä. No, saakohan tässä kuin niinku kamalasti nauraa sitten? en tiedä. Pitää ehkä katsella tämmönen... ski school. Joo, no, perkeli. Sitten Jälleen kerran Egmont Film, Steve Martin, L.A. Story, paistaa se päivä risukasankin. Ja uskokaa tai älkää, mutta tämä on itse asiassa nähnyt joskus. Tämä on tullut joskus Filminetiltä, vai oliko se silloin jo kana Plussa, mutta sieltä mä sen justiin kattonut. Mutta niin kuin varmaan jotain kertoo elokuvan tasosta, että en mä kyllä muista oikeastaan yhtään mitään tästä filmistä. Olikohan tässä semmoinen kohtaus, missä Steve Martin, niin kun niin ne kuvaa jotain leffaa, ja sitten niin siinä on joku kohtaus, missä bussi on kaapattu tai jotain, ja sitten sitä ammutaan sitä bussikuskia tai jotain. Olikohan se tästä, tästä, filmistä, vai oliko se joku, se oli joku toinen LA-aiheinen elokuva sitten. Ehkä mä sekoitan nämä kaksi, ehkä mä en ookaan nähnyt tätä, ehkä mä puhuin paskaa, kuten aina mä en puhu näissä videoissa. Mutta niinku joo, Steve Martin on kyllä, on kyllä hauska mies, ja mitä hetkinen, ha Harris K. Telemacher, Steve Martin on TV-suositun meteorologi. Okei, okay, vähän niin kuin Bill murrautossa tuossa päiväni mur murmelina sitten. Itse asiassa nämä on varmaan aika lailla sama, samana, samoihin aikoihin tehtykin nämä kaksi leffaa. Mä en muista, oliko se Groundhog Day, niin se oli varmaan jotain 91. Tässä sanotaan, että 90. No, ehkä tämä on vähän enemmän tehty. Mutta no, ei, whatever, mitä vittua sen väliä, koska ei tämä tuskin ole yhtään, yhtään niinku sama, sama leffa kuin se. Ja joo, mennään nyt eteenpäin. Sit. Ah, ja Tom Selleck, Don Amici elokuvassa hullu isäni. Mitä tehdä kurittomalle isälle? Arestia, tukkapölyä, selkäsauna vai pyöreä pehmustettu huone. Eli siinä on kaksi veteraaninäyttelijää, Tom Selleck ja Don Amici. Don Amiciin varmaan muistatte elokuvasta, parhaiten elokuvasta vaihtokaupat, mutta tuota noin, niin Tom Selleckia tuskin tarvitsee esittää kenellekään. Sehän on tunnettu äijä kyllä. Pienenä Jon oli kuriton tenava. Nyt on vanhempien vuoro kolme pistettä. John Aldritke on menestynyt urallaan. Hänen on avioitettu... En mä jaksa lukea. <laughs> ei tämä nyt varmaan sen arvoinen ole, että niinku tämmönen, tämmönen tyypillinen mainstream Egmont-filmi, niin ei, ei tämä nyt varmaan ole niinku, on nyt niin, että kuka haluaisi, että mä luen. Mutta ilmeisesti tämä on jotenkin... Nämä on nähnyt pitkään aikaa ja sitten ne, ne niin kuin tapaa sitten, ne todennäköisesti nämä sitten uudelleen löytävät niin kuin ystävyytensä sitten isä ja poika, ja tuota no, niin sitten kaikki on lopussa todella onnellisesti. Mutta hei, tässä onkin mielenkiintoinen, en sano ui ui ui, mutta niin kuin melkein voisi olla jopa ui ui uin eli Tina Sotilaat, Toy Soldiers, toiminta elokuvalla vuodelta 1991, ja siis jotenkin hämärästi muistelen, että olen nähnyt tämän, Tämä se on tullut telkkarista tai jotain, mutta siis tässä on toi Hobbitista, tämä Sean. Sean John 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 John. Miksi se lue tuossa vittu? Mä en näe sitä nimeä, missä se nyt on, en mä Se on Astin tai jotain, niin. siis mikä on tuossa Lord of the Ringsissä. Ja sitten se on Will Wheaton, mikä on Star Trek The Next Generationissa. Ja siinä on, että nämä terroristit kaappaa jonkun tuommoinen sotilaskoulu, missä on tuommoisia rikkaiden perheiden killejä. Ja sitten tota noin, nämä, ilmeisesti nämä oppilaat sitten taistelee vastaan. Ja tässä on Andrew Divo pahiksena, eli siis parhaiten tunnettu varmaan Wishmasterina tämä mies. Joo, mutta tämä näytti ainakin... Jotenkin muista, että tämä oli ihan hyvä ja näytti hyvältä, kun mä kaappasin tuossa, niin tämä täytyy kyllä oikeasti katsoa tässä ihan, ihan lähiaikoina. Näytti hyvältä toiminta-elokuvalta. Jees. Sitten, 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 piinava suhde. Kolme ihmistä, kolme rakkautta, kolme valhetta. Joo, tässä on toi Teren Stamp ja sitten tässä on tää, mikä se äijän nimi oli toi, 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 ää, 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 Miten mä nyt unohdin ton, ton, mikä on ollut ohjannutkin niitä leffoja, siis toi, Berger, Peter Perkki, siis Peter Perk on näyttelee se, mikä on nykyään ohjannut muun muassa mestariteoksen nimeltä Battleship. Ei se, siis oli oikeasti helvetin huono kyllä. Mutta niin kuin, joo, Peter Perk. Tämä tää on joku thrillerin tynkä, äh, Terence pahisia pahis ja sitten tapahtuu jotain. Kannattaakohan, varmaan pitää ehkä katsella toi, toi, jossain vaiheessa. Joo. Sitten aina vaan par paranee. Oman käden tuomari, huh, näyttää kyllä tylsältä. Tässä on tämä äijä, ketä on aina näyttänyt jotain agenttia tai jotain, niin ilmeisesti se on sitten näytellyt joskus oikein pääosaa. Tämä on varmasti joku TV-elokuva. Hän ei säännyt ketään ja kaikkien vähiten itseään. Joo, eli se on kyttä ja sitten tapahtuu jotain ja jotain ammutaan ja jaa jaa. Ja, ja. Sääntö numero yksi, heti kun luulet tietäväsi säännöt, ne muuttuvat. Hyvällä poliisilla on kolme ominaisuutta ylitse muihin. Maalaisjärki, velvollisuuden ja hieman myötätuntoja. Michaelta puuttuu myötätuntoja itseään kohtaan. Joku listii paikallisia kotipoikia samaan kotipoikia, niin kuin siis tarvitaan varmaan homeboys, niin kuin siis näitä meksikaaneja. Joo. Uh, joo, katoaa usein, joo, sitä selvitellään jotain tämmöistä rikosta. No niin, en tuu varmaan ikinä katsoa, Mutta hei, tässä on hauskat äijät. Richard Pryor ja Gene Wilder. Ja vuodelta 1991 on Another You. Eli tota noin, niin, Tämä on ku, ku, kuuluisa komedia pari valjakko sitten. Tuota Jos ei kerta kaikkiaan voi olla valettelematta. Hän on ollut samassa apu, samassa saamassa hoitolassa. Myös Eddiellä on samansuuntaisia ongelmia. Hänkin on ollut poissa kuvioista vankilassa. Nyt molemmat ovat taas vapaalla jalalla ja törmäävät toisiinsa. Sitten käy ilmi, että Jos on kuin jäljettömin miljardäärin Fieldingin peilikuva. Joe, Eddie haistaa heti rahaa ja saa myös Joisen mukaan juoneen, mutta kun Joe pääsee valehtimisen alkuun, niin siitä on oksat pois. No niin, tää voi olla hauskaa sitten, joo kyllä. Another you, ikäraja kahdeksan, että en tiedä kyllä, tarkoittaakohan tää sitä, että niinku tässä ei kiroilla, koska mun mielestä Richard Pryor on ainakin parhaimmillaan, kun se kiroilee kunnon. I like it, I like it, I like it, I like it. I like Joo, pinkka alkaa uhkaavasti kasvaa. Mitenköhän muuten mä vedän sen tuosta paskaksi kohtaan. Ehkä. Ehkä mä en varmaan pistä tähän sitä Mutta sitten tässä on klassikko elokuva, minkä kaikki tietävät, että se ei esittelyä kaipaa. Eli Kevin Costner tanssii susien kanssa. Hän lähti etsimään Amerikkaa, mutta löysi itseään. Eli siis näin, tai justiin ei tässä, oliko se viime keväänä vai viime syksynä sitten, kun oli tuolla elokuva-arkistolla täällä Tampereella, oli toi teatteriesitys oli tästä. Se oli tämä sama, tämä on tämä teatrikalkut, eli siis tämä, minkä pituus on kaksi tuntia. 30, vai olikohan se se pitkä versio? Minä kyllä se oli tosi pitkä. Se ollut, oliko se ollut se kolmen tunnin versio? En muista kyllä. No mutta kuitenkin mulla on DVD tuolla, missä on se pitkä versio siinä ja siis kyllähän tämä on, on, on oikein hyvä filmi. Ehkä nyt, joo se pitkä versio, kyllä se vähän liian pitkä on kyllä. Mutta niin kuin kyllä mä sanoisin, että on oikein hyvä filmi ja hyvin, hyvin tehty filmi ja varmaan ensimmäisiä leffoja, missä niin kuin on kuvattu oikeasti niin kuin oikeasti sympaattisina ja varmaan semmoisina, mitä Intia nyt oikeasti ehkä saatto ollakin ne, jotka ei skalpeerannu <laughs> niin, tota Tämä on niinku semmoinen ihan erilainen tapa käsitellä tämmöistä niinku äh, äh, amerikkalaisen, niinku, tai siis äh, näiden maahanmuuttajien äh, yhteen törmäystä sitten alkuperäisasukkaiden kanssa sitten. sitten että, tota noin, niin. Mut joo, kaiken kaikkiaan hieno elokuva, joka on kyllä niin Oscarinsa ansainnut kyllä tämä, että montakohan Oscaria se voitti. Seitsemän Oscaria. Tanssi Susien kanssa oli Kevin Costnerin ensimmäinen ohjaustyö ja se sai peräti seitsemän Oscaria. Elokuva perustuu Costnerin ystävän Michael Blakin kirjaan. Costner näytteli myös itse nimiosan itse. Joo, joo, siis kyllä. On, on oikein onnistunut filmi, kyllä. Ja tämä on varmaan niin Kevin Costnerin onnistunein ohjaustyö sitten, niin kuin, jos verrataan vaikka Waterworldin tai johonkin Postmaniin. Postmani oikeasti. Mun täytyisi oikeasti katsoa Postmani uudestaan. Siis mä, mä oon varmaan viimeksi nähnyt Postmanin silloin, kun Hervanan Kinola elokuvateatterissa mentiin katsoa. Oltiin siis, me oltiin silloin killejä, siis koska on tullut 96 jotain, niin me ollaan ollut 16-vuotiaita. Siis mä käytin katsoa, että oikeasti, niin tämä oli yksi ehkä huonoimmista filmeistä, mitä mä oon ikinä nähnyt, niin siis Postmani. Että Waterworldikin on hieno elokuva siihen, mutta niin Postman, se on kyllä kalkkunaa parhaimmillaan. Se pitäisi katsoa uudestaan. Joo, mutta joo, jos et ole nähnyt Tanssii susien kanssa, niin suosittelen kiireen vilkkaa kyllä hommaamaan sen käsisi ja katselemaan sen, koska se on mahtava filmi. Mahtava, mahtava, mahtava filmi. Jee, sitten, oi, ui, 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 ui. nyt on kovaa kamaa. Piru soiko, nyt on Pirun kovaa kamaa. Oi, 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 Bob Hoskins, Dennis Hopper, John Leguizamo. Super Mario Bros, eli tämähän on tää legendaarinen elokuva te tästä eräästä niin kun, yhdestä maailman suosituimmasta videopelistä tehty adaptaatio, ja tää ei siis niin muisteta ollenkaan tuota noin, niin, ää, Super Mario Bros-videopeliä, että niin kun, siis siihen on otettu... siis Luigi ja Mario kyllä, mutta niin kuin, nää, mik, miksi tämä on tämmöinen niin cyberpunk Blade Runner maailma niin kuin, ei ainakaan siis ainakaan siihen aikaan kun mä, mä tämän näin ja siis niin kuin odotin Super Mario Bros. filmiä, että, että oi varmaan, et, ei, voi olla huono filmi, niin siis kyllä mä pidän sitä vähän erikoisena, että siis siinä on tommonen siis, että se elokuva on tehty siksi täksi miksi se on koska niin, <laughs> erikoisia ratkaisuja kyllä mutta niin ne on mennyt vähän niinku tiedätkö, niin kuin hakenut vähän sitä synkempää tunnelmaa ja se on ihan mielenkiintoinen ratkaisu kyllä, että näin ei oo ainakaan varmanpään pelannut kyllä. Mutta niin kuin, kyllä mua vähän vituttaa se, että siis tämä ei yhtään muistuta siis sitä, että niin kuin mitä sä odottaisit. Niin elokuva, mikä sä kuvittelisit, mikä on niin Super Mario Bros. pelistä tehty elokuva, niin varsinkin siihen aikaan, siis Super Mario Bros. 3 oli just tullut, ja itse asiassa Super Mario Worldkin oli tullut Super Nessille. Niin siis se värikäs ää, fantasia -maailma, mitä niissä on, niin se ei todellakaan ole tässä elokuvaan, ei ole replikoitu semmoista. Mutta niinku sanottu, ihan mielenkiintoinen idea, että ne on lähtenyt tommosen synkemmälle linjalle, mutta niin kuin, eihän kukaan oikein vissiin, kai ihan kauheasti aidosti tykkää tästä elokuvasta. Niin kun, siis sehän oli hirveä, megafloppi mega floppi tämä, tämä elokuva. Ja, ja tuota, no, niin ei ole elokuva, Nintendo peliyhtiö ei ole sit, niin elokuvien parissa vissiin tämän jälkeen niin sitten kenties olisi jo aika. Mutta legendaarinen filmi, hi, filmi on kyllä joka tapauksessa. Ja siis tästä on paljon legendaarisempi se mm, niin kulissien takana se tarina, mitä siellä tapahtui. Eli siis tämä ohjaajapariskunta, ketä nää nyt olikaan, siis Rocky Morton ja Annabel Jankel, niin nehän oli kuulemma ihan vitumoisia mulkkuja. Se, oli ennen kuulumatonta, kuinka ne siis työryhmä oikein inhos näitä, näitä ohjaajia. Että ne teki kaikkeen mulkkua. Siis tästä on paljon, käykää etsiin, niin kuin YouTubessakin löytyy varmasti paljon videoita siis siinä, mikä kertoo Making of Super Mario Bros. Niin että siellä, siellä tapahtui kaikkea ja sitten justin John Kuitsamo ja sitten Bob Hoskins, mikä näyttelee Mario Luigia, niin sinne, nehän veti siellä niinku siis harva se kuvauspäivä ja veti niinku viinaa, viinaa siellä kuvaustauhoilla, että niinku se oli kuulemma niin kurjaa. Ja Dennis Hopperikin on maininnut, että niinku se että niinku yksi huonoimmista filmeistä, missä se on ikinä ollut ja katuu sitä, että se oli. Ja Bob Hoskins on niin useissa haastattelussa on maininut, että Carmen kokemus ikinä oli Super Mario Bros. Eli jo pelkästään näiden kommenttien takia tämä kannattaa kyllä kaikkien elokuva- ja pelientusiastien kyllä nähdä ainakin kerran elämässä. Ja tästähän löytyy se Future-filmin DVD, mitä mulla ei yllättäen ei ole hyllyssä kyllä, mutta kyllä mä ajattelin, siis jos se tulee tossa, niin sattuu tulee vastaan, niin meikäläinen hommaa sen kyllä. Onhan tää nyt sen verran Klassikko kamaa kyllä se. Ai ai ai, Super Mario Bros. Siinä se on nauhana. Ja hei, kuulkaas, nyt on tullut se aika videosta, kun laatikko ammottaa tyhjyttää. Ja nythän on sitten aika ottaa käsittelyyn tämä paljon puhuttu joulun mega iso Mitä Mitähän se pukki on sitten tällä kertaa oikein tuonut meille? Säkki on taas, säkki on taas, säkki on tänä, supermatskua, jee, yeah. vittu nyt tulee, <tri> yeah, oh yeah, ei pistä tänään tällä kertaa sitä tyypillistä supersäk animaatio vaan niinku, venään tolla, toi oli ihan hyvä animaatio, kun siinä oli tää hauska laulu ja kaikki, yeah. Oi, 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 The Last of the Mohicans, eli viimeinen mohikaani, Frequency ja gete julkaisu, eli siis niinku jos odotette tota Michael Mannin elokuvaa, niin saitte kyllä niinku jotain ihan muuta, koska tämä on siis todellakin, olisi tää nyt 70-luvulta vai 60-luvulta tämä elokuva. Viimeinen mohikari, mutta mä en kyllä usko, että tämä on niinku mitenkään, niinku, onko nämä niinku samaa sukua sitten tämän Michael Mannin filmin kanssa, vaan onko nämä sattumalta vaan sama nimi? En, en usko kyllä, että on, on mitään tekemistä keskenään. Vanha klassinen tarina rakkaudesta ja valkoisen naisen ja viimeisen mohikarin välillä. Itse se on, siis tässä on sama teema sitten. Kanadassa raskalaisten ja englannisten välisen sodan aikana saamme seurata heidän vaellustaan erämaan halki, jossa he kohtaavat monia vaaroja. Jännittävä, kaunis ja romanttinen elokuva. Okei, okay, siis I'll be damned. Mä en mä tiedä, että nämä on, niinku, siis näillä on, jotain tekemistä keskenään kyllä. Mutta niinku, siis niinku Last of the Mohican, se on siis ilmeisesti jonkin sortin remake tälle. Okei. Okay. Aika siisti, aika siistiä. Onko moni nähnyt tämän vanhan Last of the Mohicansin? Ja siis niin, onko, onko siellä katsojien joukossa ketään, joka ei ole nähnyt mitään versiota Last of the Mohicansista? Ilmoittakaa itse, niin. tehdään asialle jotain. Ui, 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 no niin, nyt tulee tämmöistä kunnon ysäri splät. Terje brainscan, täysin hallitsematon voima. Edward Furlong, Frank Langella. Ui, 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 uusi vaarallinen, täysin arvaamaton, interaktiinen virtuaalitodellisuuspeli. Se ohjaa mieltäsi, hallitsee tahtoasi ja ottaa sinut vangikseen. Oi, oi, no niin, se on niin ysärimäinen, niin ysärimäinen premissi kyllä. Ja sitten tässä on ilmeisesti tämmönen, vähän niin kuin Freddy Krueger, paitsi että unet on vaihdettu ilmeisesti tämmönen videopeliin. Siis mä oon nähnyt tämän leffa, mutta mä en valitettavasti oikein muista, mitä tässä tapahtuu. Sen mä muistan viimeksi, kun mä katoin, niin mä totesin, että no ei tää kyllä kauhean hyvä. Mutta itse asiassa tää on niin siisti kasetti jotenkin. Ja siis Imperial Entertainment on, on hyvä julkaisija. Me ton Arsin kanssa tuossa puhuttiinkin. Ja rupesin miettimään, että ei saakeli, siis mulla on aika paljon, siis mulla on tosi paljon hyllyssä Imperial Entertainmentia, eli siis Finkin on julkaisemia, mutta siis nämä on ilmeisesti Euroopan levitys on ollut tämmöisen lafkaan kuin Imperial Entertainmentin kautta sitten. No anyways, ei nyt jaksa Imperial Entertainmentista jauhaa, vaan johdetaan Brain -scannista. Niin tarvii, tästä on kyllä, siis tämä on leikattu, tää suomalainen VHS, mutta niin tästä on kyllä siis suomalainen DVDkin, joka on sitten unkutti. Ja jos mulla siis joskus on ollut se, tai sitten tää on, onks tää tullut televisiosta Suomessa, koska mä oon joko nähnyt sen DVD tai televisiosta, mutta mä oon, siis mulla ei enää DVDtä. Kyllä pitää hommata, koska se on unkutti ja mä haluaisin nähdä tämän kyllä uudestaan. Eikä se nyt ilmeisesti ole mikään älyttömän harvinainen se DVD sitten. Sitä saattaa, se on näitä Scanbox Bellevua julkaisuja, niitä saattaa tulla niinku ihan 50 sentillä kirppiksellä vasta. Mutta anyways, tämä on tosiaan leikattu. Finkin on julkaisu tosi hyvässä kunnossa, siis kannet on tosi hyvät vaikka nämä taitaa olla kyllä Esseltä videon kannet, mutta niin kuin, että nauha oli hyvässä kunnossa, joo, Esseltä videon kansi. Nauha oli hyvässä kunnossa ja kansipaperi hyvässä kunnossa, erinomainen löytö sitten. Tää oli tuota Tampereen viiden tähden leffa divarista. 15 euroa lukee tuossa, mutta siis mä olin sen vaihdossa sitten, että joku oli tuonut sen ja mä nappasin sen siitä sitten, kun mä aina vien sille kaikki ekama. otan vaihdossa jotain, jos silloin harvoinkin sieltä jotain löytyy VHS. No, on se DVD ja kaikkea hyvää meistä kannattaa käydä. Tarvitsisi ehkä tehdä joku spesiaali joskus ton viiden tähden leffa divan. Mutta joo, ei se mitään. Mennään eteenpäin, mennään eteenpäin. Ja sitten meillä on, ui, ui, Köhö, jai, jai, Muistat, kun, kun sanoin, että kolmoskanava kuuluu supersäkkiin? Minä en valehdellut. Eli tässähän nyt on peräti kaksin kappaleen kolmoskanavaa. Meillä on pienet paholaiset ja sitten meillä on kahlen nukke. Ja tämä on joku tämmönen Alistair McLeanin jännäri, ja tää on ainoa suomalainen julkaisu ilmeisesti tästä elokuvasta. Ei varmaan mikään kasonen filmi, mutta hieno kansi taas. Kolmoskanavan kannentekijä äijä on kyllä hallinnut tää niinku, mielenkiintoisten kansien tekemisen. No takakansissa nyt ei ole kauheasti hurraamista, eikä tässä tarinassakaan, ei ole mitenkään erityisen mielenkiintoisesti kerrottu. Mutta hieno o on kyllä, niinku kolmoskanava on aina kolmoskanava, vaikka mitä tekisi, se on kyllä perkeleen makea julkaisia kyllä aillaakin. Like. Ja siis tässä on pienet paholaiset. Joku ehkä saattaa muistaa, että mulla ei pari jaksoa sitten, oli Supersäkissä toi, toi, tota, toi, otetaan sinne oikein tuota esi. Eli mä unohdin viimeksi näyttää täältä siis tämän tuota, ö, pienet paholaiset. Missä vittu se on? Missä vittu se on? Miksi mä en näe sitä vittu? en mä nyt näe. Mulla, kai mulla nyt oli pienet paholaiset tossa. Mihinkä mä oon pistä? No anyway, tää oli Blödig Födelsedag. Oli oli viimeksi. viimeksi tota, missä ne on se? Missä se on se kolmos? Ei, dollar video toi. Mihin vittu? No, en tiedä. No, anyways, tämä on siis, <köh> tämä on sama elokuva kuin tämä. Ja tämä on siis leikattu versio. Tämä on sitä samasta masterista kuin toi dollar video, mitä mä nyt jostain syystä en näe. Näe, että mihin se olisi mennyt, mutta niin kuin, anyways, siinä se nyt on sitten. Ja siis tämä nyt, tämä taitaa olla kolmas kanavan, niin kuin ehkäpä ehkäpä ton armoton ajojahti, siis tää Peter Fonda-filmin ohella ehkäpä yleisin kolmoskanava, tää Pienet paholaiset. Koska siis nämä on jostain syystä, nämä on todella harvinaisia nämä kolmoskanavat. Että ei tää Pienet paholaisetkaan mikään älyttömän yleinen oo. Että siis kyllä nyt, jos about, siis haluaa melkein, <coughs> haluaa kerätä, <coughs> sorry, haluaa kerätä kolmoskanavaa, niin parasta ehkä valmistautua maksaa niin vähintään 20 euroa. Per, per pala näistä, koska nämä on käynyt tosi harvinaisiksi. Ja niin kuin viime sanoin, niin hyvä, hyvä tämmönen pienen budjetin kauhuilu, tämä e, hauska splatteri, ei varmaan tässä näy paljon mitään, mutta siis tää on se, mitä te haluatte nähdä, on tää sitten tää leikkaamaton versio sitten. Mutta eipä siitä, menkää katsomaan se pari, pari jaksoa taaksepäin, niin näette sitten, mitä mä tosta puhuin tarkemmin. Ja sitten, oi oi oi, Ulli Lommelin klassikko matskua, Devonsville Terror. Pirus mä oon tätäkin ettinyt siis niin tosi kauan, tiedäkö. Niin luulisin, että ei tääkään nyt niin harvinainen ollut. Siis Mulla oli tää joskus 90-luvulla, ja siis silloin tätä sai niin kuin ihan oikeasti, niin kuin jollain kyllästymisen asti jollain 10-20 markalla sai, sai niin kuin joka kioskista. Mutta sitten jossain vaiheessa niinku 2000-luvulla niin tästä tuli tosi harvinainen, niin nyt sain pulittaa parikymmentä euroa tästä, vai mitä mä tästä maksan. Mutta niin kuin mä ajattelin, että Piru nyt se on saatava hyllyyn takaisin, ja nythän se on siinä sitten, että The Devonsville Terror, hieno kansi tässä on tässä videotra, videodrake vide, VTC videofilmi numero yksi, niin tässä on hyvät kannet kyllä. Ja mä tykkään tästä takakannesta. Niin siinä on tommonen selvästi naamarin näköinen pelottaja on tossa ja sitten niinku uu, uh, että niinku varmaan moni killi on kattonut, että, että ui, ui, ui tää on varmaan tosi kova. Ja varsinkin ikäraja on sitten tyyli, tyypilliseen VTC-tyyliin 18 vuotta. Mutta huh, pituus on tällä kertaa pistetty 75 minuuttia. Eli siis ne, yleensä näissä lukee aina 90 minuuttia, huolimatta kauan se kestää, mutta ne, nyt ilmeisesti joku on oikeasti kattonut, sitä, että hei, wait a minute, eihän tää ole 90 minuuttia, tää on vaan 75 minuuttia. Ja aika lähellä se oikeasti olikin, että siis joku 76 minuuttia tää oikeasti kesti, että wau, täytyy antaa propsit kyllä VTC-videotraket-centerin kannan tekijälle tällä kertaa, että on, on niin onnistunut mittaamaan ajan. Se on jo, se on erittäin iso saavutus, kyllä. Oi, oi, oi. Supersäkki on kyllä, niin sitten se on paras säkki, Ja vielä lisää tulee matskua. Don't worry boys, don't worry boys and girls. Täältä tulee kaksi frekvensiä video, kungfu-elokuvaa. Eli tässä meillä on kungfu-kokki ja sitten meillä on tässä Crazy Horse and Intelligent Monkey. Ja Kung Fu Kokkihan, tämä taitaa olla vähän harvinaisempaa frekvensia GT-osastoa sitten, että nämä on näitä hongkongilaisia, näitä tämmöisiä filmejä, ilmeisesti kummakin edustava, edustaa sitten tätä genreä, että, että en todellakaan, en ole nähnyt, mutta niin kuin, nämä, kyllähän nämä nyt kaikki Kung fu pitää hyllyyn kerätä. Kufu Kokki, mielikuvituksellinen tarina nuoresta kokista, joka houkutellaan tekemään työtä rikollisjärjestykselle, joka etsii käytettyä, kätkettyä aaretta. Kokki on nuori kekselis ja ripeä. Hän taistelee keittiövälineinen ja menee kokonaan omia teitään saadakseen osan aarteesta. On niin, se on semmonen tarina. Entäs sitten Crazy Horse? Hullu hevonen ja älykäs apina. Mau on matkalla kotikylästään Longenista Tinjongin kaupunkiin etsimään äitiä. Tämä matkusti sinne kaksi vuotta aikaisemmin tavatakseen veljensä Lin Jing Piun, eikä hänestä ole sitten kuultu. Matkalla pelastaa mau. Matkallaan pelastaa mau, joka on taitava kungfussa pienen villin Ma shine pinteestä kasinon ulkopuolella. Ma Shai seuraa Ma Mauta Tin Yongin ja matkalla sinne koetaan epämiellyttäviä yllätyksiä, jossa Mao kungfu taito on paikalla. Ching Chang Chong, Ching -chang Chong, kauhean vaikeita nimiä, kyllä. Joo, mutta niin kuin Joo. Joo. Tää on varmaan semmoinen elokuva mitä en kyllä en en varmaankaan tuu kyllä varmaan. Ainakaan kovin mielelläni koskaan katsomaan, kyllä. Pitäisi oikein joskus oikein, varmaan juoda pullo, viskiä ja pistää noita pyöriin siihen. Katsotaan, saisiko siitä mitään irti sitten. Ehkä voi olla. Mutta siis joo, ei todellakaan, kummakaan ei ole näistä mitään kauhean yleisiä kasetteja. että niin kun, Jos näitä näkee kirppikselle, niin kannattaa kyllä ehdottomasti kerätä talteen kyllä ja pistää myyntiin, koska niin kun, näistä voi saada parikymmentä euroa per pala tai jotain. Ehkä. Sitten, oi oi oi, nyt on kova, nyt on, nyt on, nyt päästään niinku itse asia. Oi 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 oi, oi oi oi, oi oi oi, oi oi julma miekka. Sinä, joka näet konan Barbaari, täytyy nähdä myös julma miekka. Oi oi, kun on hieno kansi. Siinä on vitsardi siinä on Barbaari, siellä on prinsessa ja joku käärme. Ja siellä on tietysti Nordic Video AB, hieno, hieno logo. Ja oikein Dolby Stereokino. Oi saakka, nyt on, nyt on, kyllä Nordic Video tyypit pistänyt kyllä parasta. Eli siis kyseessähän on Albert Pionin elokuva Sword and the Sorcerer. Ja oikeastaan viime kesänä mä kattelin tämän läpi tosiaan tossa, että mulla on toi Future-filmin DVD, sit mulla on toi Conquest DVD-boksi, missä sattuu olen tämä filmi kanssa ekstrana. Joo, että kyllä tätä filmiä löytyy. Ja siis tämä suomalainen kasetti on valitettavasti kevästi varmaan 10 tai parikymmentä sekuntia leikattu näistä verisimmistä kohtauksista. Ilmeisesti samat leikkaukset, kuin on elokuvateatterin versiossa, tai sitten samat leikkaukset, mitä on ruotsalaisessa versiossa. Yleensä niin kuin Ruotsista tuli masterit Suomeen näissä Nordic-videoissa, ja yleensä niissä oli samat leikkaukset kuin Ruotsissa sitten, jos oli leikkauksia. Mutta joo, hyvä, ihan, ihan, hauska filmi kyllä, ja siis niinku, tää oikein klassik, ehkä klassisimpia tämmöisiä barbaarielokuvia, mitä VHS oli kyllä. Tämäkin mulla aikaisemmin oli hyllyssä, ja jostain syystä sitten meni myymään. Varmaan sen takia, kun mä olin siihen aikaan 90-luvulla kauhea puristi, että jos joku filmi oli leikattu, niin mä olin, mmm, mit, mä vien sen takaisin mä vien sen vaihtoon, koska en mä mitään leikattuja filmejä halua, mutta kuinka väärässä silloin olinkaan, koska nythän on parhaita justi no VHS, joka on vielä leikattu tässä. Tää on hieno, hieno löytö kyllä siihen. Uh, Tämä on siis niinku, moniko on nähnyt tämän, pistäkää, pistäkää kuule tota noin, kommenttia. Se on hauska filmi. Oi, oi, super. Mä hipeilöin taas vähän. taas seuraavassa supersäkki. No okei okay, joo, Roar! Kaikkien aikojen eläinfilmi. Tippi Hedren näyttelee siinä. Ja kerrankin meillä on tuota noin niin mainoslause, mikä ei kyllä ole kauhean väärässä. Nimittäin Kaikkien aikojen eläinfilmi. on tää on aika hurjaa kamaa kyllä. Siis niin kun Tämähän on kuvattu oikeiden leijonien ja niin tiikereiden keskellä, tai mitä panttereita ne onkaan. Ja siis siinä on tosi vaarallisen näköisiä kohtauksia. Ne kuva, nämä ihan näyttelijät on ihan oikeesti siellä leijonien keskellä. Ja siis nämä leijonat, ne on isoja kissoja, ja siis kyllä ne, en mä en usko, että ne haluaa tappaa niitä, mutta niin kuin siis ne haluaa leikkiä, mutta ne, ne, ei ole mitään kauhean niin kuin Ja siis kyllähän kuulemma tästä siis paljon, paljon legendaarisia tarinoita oli tämän elokuvan kuvauspaikalta, että niin kuin, Esimerkiksi kuvaaja John de Bondilta oli ilmeisesti lähtenyt melkein päänahka irti, kun tämmöinen yksi leijona oli läväyttänyt sitä yhtäkkiä päähän sitten tai jotain. Siinä sai moni tikkejä ja kaiken näköistä vekkiä sai kyllä. Että, niin kuin, en mä nyt sano, että kauhean hyvä filmi, mutta niin kuin, siis elokuva, jota ei varmasti nykyään missään olosuhteessa pystyttäisi enää tekemään. Eikä, eikä kyllä niin kuin tehty siihenkään aikaan. Jotenkin tässä oli taustalla se, että tämä pääosan esittäjät ohjaaja tai jotain oli jotenkin sillä oli, näitä, siis oli joku henkilökohtainen suhde näihin, tiedätkö, näihin eläimiin. Oliko se sitten, oliko joku tämmöinen ranchi, missä oli näitä tiikereitä ihan saatanasti. Ja sit siellä, sillä oli joku pakko että mä haluan tehdä leffa. Ja sitten se jotenkin huijattua esimerkiksi niin kuin, uh, Melania Griffithin taitaa olla ensimmäinen roolisuoritus. Mel Griffithillä on tässä elokuvassa. Että, ja siis se on tosi nuori siinä. Että hyvin vaarainen elokuva on ollut kyllä kuvata. Että niin tämä kannattaa kyllä ehdottomasti katsoa. Ja tästä jopa on. Futurafilmin Blu-ray-levy on, on julkaistu kyllä. Että tämä, Äh, ei ole DVDtä, mutta niin kun, että tämä ei ole suinkaan ainoa, ainoa Suomessa julkaistu filmi. Äh, se on jossain tuolla hyllyssä se Blu-ray, mutta niin kun, uskokaa pois, semmonen on. Ja se on varmaan, saa varmaan aika halvalla nykyään vielä, että kannattaa kerätä katsoa. Ainakin niin kun, kyllä katsoa tämä ehdottomasti läpi. Roar. Joo. Sitten. Sitten meillä oli joku tämmöinen Bud Spencerin filmi, Karski Karskikyttä timanttijahdissa. Hieno, hieno, kansi siinä. Bud pärsyttää päin... Mitä? Bud pärisyttää päin pärstää ja mi miestä lakoa kuin lahokantoa. No niin, siinä on kyllä Gerit-videon äijällä olla kyllä mahtava, mahtava totana, niin välä, älyn väläys tässä niin takakansi tekstissä. En ole nähnyt karskikyttä timanttijahdissa, enkä tiedä mikä tämän... Äh, the Knockout Cup on alkuperäinen nimi, joo, ja valmistuvuosi on 86, ja niin jumalautu, pituus 110 minuuttia. Onkohan tää tätä samaa sarjaa kuin nämä iso nyrkki, mitä mulla on tossa niinku keskellä ruutua tuolla vasemman puolella. Tää saattaisi hyvinkin olla tätä iso nyrkkisarjaa sitten jossain määrin. Kertokaa Bud Spencer tietää, että mitä te tiedätte tästä, tästä karskista kytästä timanttijahdessa. Aa, sitten vielä, ennen kuin meikä lähtee joululomille, vielä yksi kasetti.

moni voisi kuvitella, että Oliver Stonein ensimmäinen elokuva oli Platoon, mutta ei suinkaan. Oliver Stonein ensimmäinen elokuva oli tämä pienen putinin kauhut elokuva The Hand. Ja seuraava elokuva oli, oli toi, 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 se, äh, Salvador. Ja sit vasta tuli Platoon. Mutta tämähän on, tämähän on hauska, hauska, filmi tämä. Tässä on Michael Caine peräti pääosissa. Tää on tämä taiteilija, joka tota noin, niin, sen käsi lähtee onnettomuudessa irti ja sitten se alkaa sitten näkeä hallusinaatioita että tuota käsi, käsi sitten niin seuraa sitä ja tekee murhia vai onko ne hallusinaatioita niin kuin, että se, siitä näyttää. Sen te tulette näkemään, kun katsotte tämän, tämän unikin kauhuelokuvan sitten tuota. Ja tämähän on Suomessa julkaistu myös DVD. Kyllä, se löytyy tuota hyllystä. Se on vähän harvinaisempi se DVD. Mutta niin on kyllä tämä, tämä tuota Warner Brosin kasettikin. On harvinaista kamaa, että niin jos löydätte kirppikselle korkea ihmeessä talte. Tota, öö, mitäs mä nyt tässä sanoisin? Mä jotenkin siis tässä on ihan sika kauan, kun mä oon tämän, ja mä muistan, mä, tää on tullut televisiosta, mä oon nähnyt sen tosi nuorena. Ja jotenkin se jäi silloin jo niin kuin, mieleen, että niin kuin, jotenkin creepy ajatus, että oma käsi niin kuin, sitten seuraa jotain tällaista. Mutta niin kuin, se, se, on tullut katsottua kyllä niin kuin, tosi nuorena. Ja, ja siis, niin kuin, en mä sano mitään, että niinku mikä... Ei todellakaan, siis by no means, tämä niin ei ole niinku, Oliver Stonein parhaita elokuvia. Mutta niin kuin ehdottomasti mielenkiintoinen debiutti, debiutti elokuva sitten ja mielenkiintoinen pieni kauhuelokuva. Että niin kuin, jos ette ole nähneet, niin kannattaa ehdottomasti tähänkin tutustua kyllä. Ihan jo vaan senkin takia, että se on Oliver Stonein eka filmi ja että siinä on Michael Caine. Mun tietääkseni Oliver Stone ja Michael Caine ei sen koomin enää tehneet yhdessä elokuvaa. Jos, jos nyt jotain menee ohi, niin voi olla, että on väärässä. Mutta niin kuin, ei varmaan tehnyt semmonen filmi. Ja siinä, siinä, oli meidän tota no, niin, supersäkki, oli tältä erää. Se olikin aikamoinen, aikamoinen matsku. Ja filmi on kohta, tää video on kohta 45 minuuttia, joten ehkäpä meikäläinen nyt lopettelee ja lähtee tästä kuule holidaysin viettoon sitten. Toivottavasti piditte. Ää, laatikosta ja supersäkistä ja toivottavasti olette nauttineet vuonna 2018 video, Spacein video unboxerista ja toivottavasti näemme sitten uuden vuoden lähetyksessä ja toivottavasti näemme sitten tuota noin niin, Ensi vuonna sitten uusissa unboxereissa, mulla on tuolla vielä kuusi laatikkoa unboxaamatta ja paljon paljon hyviä yllätyksiä on kyllä vielä tulossa sitten. Muistakaa hei, hei kulkaa, jos teillä on joku tyyppi, kuka luulette, että tykkäisestä videosta, niin jakakaa sille, painakaa sitä tykkäysnappia, menkää käymään siellä videospace.fi-sivulla, koska sinne kaikki nämä videot päätyy ja näiden kansiskannaukset kannaukset päätyy, sinne voitte siellä selata kaikessa rauhassa sitten näitä kansia, luokaa sinne omia listoja, ne vaikka wanted-listoja, mitä te haluaisitte. Niin kuin nähdä tai joku niinku vaikka videospace, niinku wanted list, mistä haluaisit, että mä puhun lisää tai jotain semmoista, jos, jos siis kaiken näköisiä listoja voitte luoda sinne videospace, jos vaan rekisteröidyt sinne. Huh huh, mitäs muuta mä sanoisin? Ei mitään, hei, nähdään livessä ensi viikolla. Hyvää, erittäin hyvää joulua ja tuolta noin, niin muistakaa, että tota, Muistakaa olla kilttejä sitten. Tää älkää olko, olkaa oikein tuhmia. Katsokaa oikein, oikein tuhmia VHS-videoita sitten. Niin. <sikosirittain> Pistetään vielä musa soimaan viimeisen kerran tänä vuonna. yes.